ajolupaopetuksen opetuspoli. Se on periaatteessa hyvin yksinkertainen laite. Kaupasta ostettuna on tämä itse polin asennus ja sitten tämä alumiinilevy, mikä mulla tässä on matkustajan lattialle ja matkustajan penkin etupulttien alle kiinnitettäväksi. Tämä on nyt mun omaa työtä. Kun kaupasta ostaa sen poljin sarjan, niin ei saa tätä itse tehdyn näköistä palasta, vaan tämän lähestulkoon itse tehdyn näköisen poljin asennuksen. Ja sen mukana tulee vaijeri, jossa tämä lamppi asennetaan ton jarrupolkimen ympärille sillä lailla, että sitä poljinta mahtuu painamaan, että kenkä ei osu tähän. Eli tämä vaijerin kuori liikkuu sen polkimen mukana ja sitten tämä vaijeri pitäisi ankkuroida auton lattiaan. Tämä itse poljin asennusohjeessa sanotaan, että poljinta painaessa tämän asennuksen ei saa joustaa, mikä tarkoittaa, että tämä levy täytyy olla lattiaa vasten kiinni. Ohjeessa ei sanota, että sitä ei pitäisi pystyä nostamaan tuosta polkimesta, koska eihän sitä jarruttaessa nosteta. Mulla oli tuohon päälle asennettuna semmoinen nailonikappale, joka sitten taas tukeutui auton johonkin sivutörmäyssuojaputkeen. Nämä alumiinitangot meni sitten matkustajan penkin kiskojen kiinnitysruuvien alle. Tuossa fokuksessa, millä mä opetin tytärtäni ajamaan, niin ne ei ollut ihan lattian tasossa ne penkit kiinni, niin kuin ei taida monessa muussakaan autossa olla, joten siinä täytyy taitella tuommoiset kulmat. Ohjeessa sanotaan, että tämän palasen voi tehdä vanerista, sitten laittaa jotkut metallirimat ja toinen vanerin pala, jonka tämä itse poljin laitetaan, niin sillä saadaan riittävän tukeva asennus. Mulla nyt ei sattunut olemaan vaneria sopivan kokoista palasta, mutta tämä alumiinilevyn palanen sattui tuossa olemaan, niin mä tein sen sitten tästä alumiinista. Ja että mä sain sen taitettua, niin porasin tuonne tuommoisiin reikiin luomaan sen kohdan, mihin se taite tulee. Sen lisäksi kikka kolmosena mulla on täällä velcroteippiä, jolla tämä asennus tarttuu auton lattiamattoon kiinni. Auton lattiamatto, niin sehän ei sitten taas siellä autossa varsinaisesti ole millään kiinni. Se on vaan muotoon prässätty huopa, joten pelkästään näiden varaan tätä hommaa ei voi laskea, vaan se täytyy olla näillä ihan puuteilla kiinni. Fokuksessa ei siellä jalkatilassa ole mitään sopivaa paikkaa, mihinkä tän olisi voinut ruuvata. Enkä mä halunnut porata auton lattian reikää, vaikka no, toi nyt on jo 14 vuotta vanha fokus, että eikä se ole vieläkään ruostunut, mutta ei ne reijät ainakaan paranna sen auton ruosteenestoa. Mä en halunnut niitä tehdä. Suurin haaste polkimen asennuksessa on tämän vaijerin ankkuroiminen sinne auton lattiaan. Tämä itse vaijeri, niin se vedetään vaan siitä koelaudan yli. Ja sitten se voi jollain nippusiteillä sitoa jonnekin koelaudan saumaan niin, että se vaijerin ei saa häiritä kuljettajan jalkaa. Ja mikä meidän tapauksessa tuntuu olevan yksi ongelma, niin sen ei myöskään saanut olla siinä vaihdekepin edessä. Sen jälkeen, kun tämä poljin on saatu sinne matkustajan jalkatilaa paikoilleen, niin on tosiaan tämä vaijeriankkurin sitominen auton pohjaan. Joissain autoissa näyttäisi olevan sopivia pultteja, mihinkä se voi kiinnittää. Sen pultin täytyy löytyä siltä samalta linjalta, missä jarrupoljin liikkuu, ja sitten sen vaijerin tämä pitäisi vetää suoraan sitä poljinta lattiaa kohde. Mitä enemmän siihen tulee kulmaa, niin sen huonommin, sen enemmän kitkaa tästä vaijeripäästä muodostuu.
Mulla siihen jäi aika paljon kulmaa, eli se veti sitä tollain vinosti. Tää vajerikin on taipunut tommoselle mutkalle. Mutta loppupeleissä se ei ollut liikaa. Miten mä sen sitten tein? Fokuksessa näyttäisi juuri sillä kohtaa olevan joku ohjausvaihteen kappale siellä pohjan alla, juuri siinä kohtaa, mihin toi vajeri haluttaisi kiinnittää. Niinpä mä en uskaltanut porata siihen kohtaan reikää, vaan mä tein tämmösen, tää ei ole alumiini, tää on jotain teräksen tapasta L-profiilia, 20 senttiä kertaa 20 senttiä kokoinen palanen. Tämä pää menee kytkimen kiinnityspisteen alle ja tämä toinen pää menee kaasupolkimen, sen kaasupolin modulin kiinnityspisteen alle. Ne on molemmat 8 millin pultteja, jotka on pultattu suoraan siihen auton pohjaan tulipeltiin kiinni, rintapeltiin, mikä lieneekään nimeltään. Fiksu mies olisi toki tehnyt tämän toisinpäin, niin että tämä L olisi ollut täällä alhaalla päin, mutta niin mä pistin tuohon tuommoisen 8 millin pultin ja pyrin säätää tänne ihan päähän ton vaijerin kiinnityslenki. Se näyttäisi niin kuin tässä olisi jonkun verran vipuvartta, mutta tämä nyt on terästä. Ei se tuntunut olevan mikään ongelma. Sen sai myös molemmista päistä kiinni isolla pultilla, joten kyllä se siinä pysyy. Tämä pätkä on noin 25 senttiä pitkä ja niin kuin täältä toisesta päästä nähdään, niin se kannattaisi olla 26 senttiä pitkä. Ja reikien väli on noin 22,5 senttiä, 23 senttiä. Ja tämä toinen pää ei ole umpinainen reikä, vaan se on tuommoinen hahlo. Ihan sen takia, että se asennus ei tahtonut oikein osua. Tämä kolo on sitten taas siinä kytkin asennusmoduulin profiilissa on semmoinen kantti, niin että se ei osu tuohon rautaan. Tähän sen verran tukevaa terästä, että ei se sit mihinkään taivu noilla voimilla, mitä tässä liikkuu. Ja muita varusteita, no ne muut varusteet tuli tän polkimen mukana. Eli magneetti, kolmio. Jos sulla on valkoinen auto, niin täytyy olla semmoinen, missä on reunat tässä valkoisessa kolmiossa. Tuo harmaan fokuksen kanssa se ei ollut mikään ongelma. Sitten on magneetilla kiinnitettävä peruutuspeili, johon tuli sarjan mukana myöskin tämmönen aurinkolippaan asennettava klipsu. Mä käytin tota imukuppia. Ja sitten ulkopeilin kehykseen asennettava lisäsivupeili, jota sitten säädetään manuaalisesti ihan tosta noin kääntelemällä. Nämä peilit on aika laajakulmaisia. Eli niistä sai aika hyvän näkymän. Se ei siinä ajamisessa tuntunut olevan mikään ongelma. Erityisesti tämä peruutuspeili, joka näyttää todella pieneltä verrattuna auton normaaliin peruutuspeiliin. Tämä on sen verran laajakulma. Tästä kyllä näki, mitä siellä takana tuli. Loppupeleissähän tästä halutaan katsoa lähinnä sitä, että onko auton vasemmalla puolella joku tulossa kaistanvaihtoyhteydessä. Oikeita puolta katsotaan tästä laajakulman peilistä ja siinäkin taas halutaan valvoa, että näkeekö se oppilas kaistanvaihdon oikein. YouTubesta löytyy aika huonosti näitä polkimen asennusvideoita. Toivottavasti tästä oli jotain apua. Ei tämä mitenkään vaikea projekti lopulta ollut. Jonkun verran sai värkkäillä. Jos olisi vaan eri levystä tehnyt, ehkä toi olisi ollut vähän nopeampi leikata, mutta niin kyllä se näinkin meni. Mutta nyt tämä on purettu pois. Tyttärellä on ajokortti taskussa. Ei tarvitse näihin hommiin palata hetkeen. Toivottavasti auto pysyy ehjänä. Thank you.
linkkiä tuohon kommentteihin. Näin ei kovin monta hyvää asennusvideoa ole, enkä tiedä onko tämäkään hyvä, mutta toivottavasti tästä oli edes jotain apua. Ajo-opetus oli ihan mukavaa, isän ja tyttären keskinäistä aikaa. Alussa se oli tosi pelottavaa, mutta kyllä se siitä aika nopeata lähti sitten menemään. Minkäännäköistä pohjaa ajamiseen ei hänellä ollut, eli ihan alusta aloitettiin. Kiitos kun katselit. Se on morjens.